Kiittäkää Herraa, huutakaa avuksi hänen nimeään, kertokaa kansoille hänen suurista teoistaan. Jesajan kirjasta. Sinä päivänä sinä sanot, minä kiitän sinua, Herra. Sinä olit minulle vihoissasi, mutta vihasi väistyi ja sinä lohdutit minua. Ja niin Jumala on minun pelastajani. Suuri Jumalamme, ravistele meidät hereille henkesi avulla ja vahvista uskoamme rakkautesi voimaan. Auta meitä ottamaan antamasi armolahjat käyttöön. Auta meitä näkemään suuria ja pieniä ihmeitä, joita elämässämme tapahtuu jatkuvasti. Opeta iloitsemaan iloitsevien kanssa ja rohkaisemaan niitä, jotka ovat uupuneita ja toivottomia. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Roomalaiskirjeestä. Olkoon rakkautenne vilpitöntä. Vihatkaa pahaa, pysykää kiinni hyvässä. Osoittakaa toisillenne lämmintä veljesrakkautta. Kunnioittakaa kilvan toinen toistanne. Olkaa keskenänne yksimielisiä. Älkää pitäkö itseänne muita parempina, vaan asettukaa vähäosaisten rinnalle. Älkää olko omasta mielestänne viisaita. Päivällä hyvä Jumala kulkekoon vierelläsi. Yöllä Jumalan käsivarsi olkoon ympärilläsi. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.